Joo, tässä taas. Myös Ruotsissa on hieman varoiteltu, että mahdollinen sota voi olla sinänsä. Tässä on Ruotsin puolustusvoimien komentaja, onko se Michael Biden on pyytänyt, että turvallisuuskonferenssissa kansalaisia valmistautumaan sotaan, että Ruotsin puolustusvoimat ja hallitus pitää Venäjän hyökkäystä lähivuosina Itämeren alueelle mahdollisena sinänsä. No, tiedä häntä, miten tässä käy. Ennustuksia annetaan puoli ja toisen, mutta kun tulee vähän virallisimmilta tahoilta, niin ainakin kerää hieman huomiota tässä vaiheessa. Eli Ruotsissa ollaan huolissaan tähän, ja ehkä tässä on myös tietynlainen vähän huomautus, että hei, meidän kannattaa nostaa puolustusvoimat taas jollekin tasolla ja pistää määrärahoja siihen ja muihin. Ehkä tämä voidaan tulkita sillä tavalla esitettäväksi. Eli kun puolustusvoimien komentaja sanoo tälleen, se tarkoittaa, että hei, nyt vähän resursseja tänne äkkiä, että me pystyy jotain tekemään sinänsä. Ja onhan tässä tietynlainen riski, jos Baltian alueella rupeaa tapahtumaan jotain, tai Suomen rajassa sinänsä. Ehkä ne isoa siirtolaisvyöryä voi tulla sinänsä, niin puolustusvoimia on pakko kutsua apua, ja se voi olla, että Ruotsiltakin ja Norjalta pyydetään apua sinänsä. Tai siinä on se, että Ruotsiin täytyy Baltiaa viedä joukkoja vähän ennaltaehkäisemään. Tiedä häntä. Mutta tällainen uhka on olemassa sinänsä. Henkilökohtaisesti tosin pidän vähän suurena uhkana myös sitä, että Ruotsin sisäinen turvallisuus sinänsä, sielläkin on puhuttu, että se on matalan tason sisällissodassa niitä kansanryhmiä vastaan, mitä on maahan saapunut sinänsä. Ja no, se on aikamoissa sotkussa Ruotsissa tässä vaiheessa ja luultavasti menee pahenemaan päin, aika mitä näyttää sinänsä. Ja sitten joutuu kansa siellä vähän päättämään, että mitä tehdään sinänsä. Ja aseiden käyttöä ja muita varmaan niin kuin pohdin, että aletaanko löysätä, että ihmisillä on oikeus Ruotsissa vähän amerikkalaistyylinen, että puolustaa itseään ja omaisuuttaan. Saa nähdä, että meneekö se siihen. Ja sitten yleisestikin nähtävästi siihen, että puolustusvoimia Ruotsissa nostetaan sinänsä. Resursseja ainakin nyt nähtävästi menee siihen, ja ne on tietysti aina pois jostain muualta sinänsä. Tiedään, että miten käy, mutta sodan uhka on nähtävästi nyt tullut Ruotsinkin puolelta sinänsä, ja olihan Suomessakin se, että reserviläisten kannattaa ensi vuoteen mennessä hankkia itsensä kuntoon ja vähän valmistautua, koska voikaan ruveta rytisemään sinänsä. Tiedähän, että toteutuuko tämä, ainahan niitä uhkauksia on sanottu ja muita. Mutta nyt on Ruotsissakin tällainen esitetty, eikä se on poliittista retoriikkaa, ehkä se on puolustusvoimien komentajan tapa sanoa, että hei, mä haluan vähän resursseja, että sillä tavalla pelata poliittista peliä tässä vaiheessa. Tiedä häntä. Mutta ainakin tämä keskustelu on tässä nyt hieman viety tähän suuntaan, että uhka on todellinen sinänsä, että jotain kannattaa tehdä ainakin, ennen kuin se käy oikeasti, että sitten käy päällä. Ainakin ollaan sitten valmiita, ja sitten ehkä se on se kuuluisa sananlasku, jos haluat rauhaa, valmistaudu sotaan. Tässä kaikki. Jatko.